No niin, ja nyt ollaan taas takaisin tässä näin, ja mä availen tästä uuden lonkeron, ja mä laskin tossa vähän peliääniä, koska mä huomasin, mä tarkistin tossa noin, niin tällä kertaa ne oli vähän liian kovalla, kun mä oon tehnyt useita äänitestejä, niin silloin ne on aina ollut niin kuin liian pienellä peliäänet. Mut nyt pitäisi olla vähän korjattu ongelmaa, ja oho, pikkusen hitaasti toimii äsken. Joo. Crowded street. No nyt on kaikki nähty. Tutkitaas vaikka tän päätä, ei siinä mitään erikoista taida näkyä. Joo, tutkitaas vaikka tämä. Tasku, ei ollut mitään tästä. Tämä tasku. Sigajetta. Pearl earrings. Ei oo sentään pearl necklace. Ei oo helmikaulana. Ai kauheeta. Pearl earrings. Made out to Bank of Arcadia. Bank of Arcadia, okei. Okay. Homma selvä. Pidetään mielessä tuo. Ei varmaan tässä enempää mitään. Mitäs sä siellä tsekkailet? Siinä on hylsyjä. Shell cases. 3 kakkosia. Selvä homma. Pidetään nekin mielessä. Taas roskis on aina hyvä tarkistaa. Jaha. Jaha, siinä on pyssy. Aha. FN Browning. FN Browning, ja siinä saatiin myös sarjanumero pyssyllä. Tossa on lähellä asekauppa. Kävästään siellä. Joo, se on kuollut. Homma selvä. Sir, I'm Officer Phelps. What exactly did you see? Tää on tää miehen puolikkaa täijä. I thought it was a car backfiring. I saw a girl run at the shoe store. Don't you people have anything better to do? Okei. Meillä on ilmeisesti todistaja täällä. Speak to the witness before homicide arrives, Phelps. If you think she's lying, don't be afraid to get forceful. Verbally, of course. Totta kai. And don't accuse her of anything without proof. Lawyers love that shit. Joo, totta helvetissä. helvetissä. If you're sure she's straight up, try the general approach. See what you can coax out of her. Joo, pysytään asiallisina kuitenkin. Siellä taitaa olla meidän todistajamme. Kyllä, kiitos. Officer Phelps, miss. I'm here about the shooting. Did you know the victim? He was my boss. Mr. Gage. Mr. Gage. Mr. Gage's first name. Vitsi noi kasvoanimaatiot. Okei, You se on are. Everett Gage. No, P.O.I. Clovis Galleta. Point of interest, ilmeisesti. Kuulustelut. Okei, otetaan tosta. Okei. Siinä näkyy questions are listed on the right. Joo. Siitä kysytään. You think you could tell me exactly what happened, miss? Niin. I look around the shops at lunch. I was in a store when Mr. Gage, my boss, bursts in yelling that I'm late on my lunch. And? We came back. I was angry. I walked in front. Täytyy olla tarkkana nyt. I heard shots. I turned and saw Mr. Gage fall. Joo. Okei. Nyt tää on tosiaan tutoriaalia vielä tuolla vasemmalla ylhäällä kerrotaan mitä mun täytyy tehdä, eli tää on vale, koska me tiedetään, että tää oli paikalla ja You're going to tell me. There's nothing to tell. I've done nothing wrong. How can you prove different? me voidaan ottaa tää näin, koska se oli Sigajetalle nimenomaan tämä kuitti tässä näin. Se on ihan selvä semmonen todiste. Se oli Pearl earrings, Miss Galleta. You've been paying for them for a whole year. Stop lying. Tell me what happened at the jewelry store. Mitä tapahtui? I won't lose the earrings, will I? You could lose your freedom, you little fool, if you don't stop obstructing a murder investigation. Mr. Kalu. Edgar Kalu. He runs the jewelry store.
He's showing me a lovely watch. Mr. Gage bursts in. Mr. Kalu gets very angry with Mr. Gage, and they start yelling at each other. Mr. Gage tells me that all of the things in the store are junk, nickel-plated, made in Japan, and yells at me to get back to work. No. Then what happened? We get back here, and I hear a loud bang. Mr. Gage clutches at his back. I hear another bang, and another, and another. Mr. Gage falls to his knees. It looked very painful. Okei. Kysytääs How many tarkennusta tähän. shots did you hear, Miss Galetta? It's difficult to remember. It sounded like there were so many, and they were so loud. Joo, tää on ihan totta. Ilmeisesti, kuten tuolla vasemmallakin näkee. Mutta tossa mä en nähnyt ainakaan itse mitään virhettä, eli se on totta. I need you to concentrate, Miss Galetta. Even minor details can become important later on. Well, there was one bang, and then another, and then three very quickly close together. Joo. 5. Joo, me löydettiin 5 hylsyäkin. Entäs? Which jewelry store? Hartfield's. Broadway between 5th and 6th. Broadwaylla. Did you see the person who shot Mr. Gage? Of course I did. Mr. Kalu looked very angry. He kept firing the gun. He kept pulling the trigger. He threw the gun in a bin and turned and walked away. Okei. Lack of proof. Okei, meidän täytyy epäillä tätä. You're making me angry, Miss Galetta. Is that what you want? Tell me why Mr. Kalu shot Mr. Gage. Noniin. Mr. Gage hates Jews. A lot of people do. It's not my fault if he has nice things. Okei, tässä on mahdollinen uskonnollinen tausta. We'll need you to make a formal statement about what happened to Mr. Gage. Does that mean I can still collect my... Hei, Never mind. älä mieti tollasia nyt. Yes, officer, I'll make a statement. Hyvä juttu. Nyt. Mä luulen, että meidän on aika käydä tarkistamassa se asekauppa. We have the murder weapon. And the murderer. The girl saw it all. Our killer works at a jewelry store called Hartfield's. That's a couple of blocks from here. Thinking what I'm thinking? Tate, maintain the perimeter. Me lähdetään etsimään. Hypätään autoon. Käydään asekaupalla. Vielä varmistamassa herra jestä, tää on kovalla. Mulla korvissa, mutta no niin. Liikkuu. Noni. Ja kääntyy siitä. Noni, yes. Ops. Go straight over the intersection. Okei. Suoraan täytyy mennä. F:stä näköjään kun painaa, niin voi kysyä partnerilta suuntaneuvoja. Keep going on this road. Okei. Go straight. Vieläkin suoraan. Tähän on näppärä. Stay on this road. Take the next left. Se olisi varmaan ollut toi ihan seuraava, eikä vielä tää. It's the next right. Joo, tosta oikein. Joo. Ja tänne päin ja... Take the next left. Joo. Ilmeisesti se oli tänne vasemmalle. Joo, ja tuolla kulmassaan se taitaa ollakin. Joo. Eagleson's Gun and Sporting Goods. Noniin. Officers, what can I do you for? Officers Phelps and Dunn, sir, Wilshire Division. We need you to trace a serial number. Sure. What's the make and model? FN Browning, model 1922. The serial number is 01138. You don't say. Well, I didn't sell it.
Europeans love them, but it's pretty rare you find one over here. Although I did have one in here a couple of weeks back. Remember the owner? Yeah, Kalu. Edgar Kalu was his name. No, They looked like he'd never been fired, but he brought it in here for cleaning anyway. Then he bought a box of cartridges and he left. Do you know where we can find Mr. Kalu? Told me he was on his lunch break. Said he worked at Hartfield's jewelry store Hartfields. just up on Kyllä. Broadway. Thanks for your help. Sinne mennään nyt siis ilmeisesti sinne. Tästä näin hypätään autoon, otetaan paikkaa ja mennään näin. Ja seuraava kohde meillä on, otetaan tuolta toi Hartfields Jewelry Store. Straight on. Straight on. Up. Where'd you learn how to drive? Olipa lähellä, etten ajanut ton yli. Ai. Broadway, sehän oli Broadwaylla se. Up. Kun oli taas lähellä. Broadwayn varrella tässä näin. Almost there now. Yes. Siinähän se Hartfields näyttäisi oleva. Help me out. You do the talking, Cole. Play it cool. Officer, can I interest you in a new watch? En mä nyt Officer kelloa Cole tarvi. Phelps, are you Edgar Kalu? No. Mr. Kalu is out back. He said he'd lie down. I'll buzz him for you. Okei. Hei! Son of a bitch! Go, Cole, go! Hurry, officer! He's getting away! No älä nyt lopeta juoksemista. Noniin, tosta. Helkkari sentään. Kalu, get back here! Ah! Holy hell! Boy, let's take it to the If you get him, give him one for me! Ah! Whoa! Shoot the creep! Juostaan se nyt kiinni, perhana. Too late, Kalu! Ei vittu, tuolla on liikaa sivullisia, mä saatan osua niihin. Mä juoksen täältä näin, jos mä pääsisin oikaseen tavallaan tosta. Noniin. one on him from here. Ei pysty. Don't make it worse, Kalu! Se pääsee pakoon. Taklakkaa nyt joku se tai jotain. Oho. Pistetään se rautoihin tässä nyt. Yes! Kyllä, saatiin se kiinni. Huhhuh. Saatiin se kiinni. Kyllä. The case that makes you and the case that breaks you. The one you never solve. The one that keeps you awake at night. The case that gnaws at your guts and ruins your marriage. The case that keeps you propping up a bar as you relive the what-ifs, the might-have-beens, the half-leads, and the half-truths. The case that other cops murmur. Kyllä mä luulen, että me saadaan selvitettyä tää homma kunnolla ihan, tai ollaan saatukin käytännössä. Enää taitaa olla haastattelut jäljellä. Hei, siinä on meidän pomo. Mä tykkään tästä tyypistä nyt jo. Then tell me, Boyle. I hear you're quite the climber, a man of initiative. How would you like a chance at smiting this man with the sword of justice? You're asking me to conduct the interview, sir? I am, young Phelps. You've only been with us a short time and you've assembled yourself a stellar arrest record. Not to mention the fine work you did in the war, sending heathens back to the hell they came from. Jonkunasteinen sotasankari me ilmeisesti ollaan. Turn your hand to interrogation. Takes a certain animal cunning, lad. Se vaatii Do you think you might be ready for that? eläimellisyyttä. Yes, sir. I think I am. Good man. Kyllä. You need many things for a conviction, young Phelps. A motive, opportunity, Motiivi, hard mahdollisuus, evidence, todisteet and best of all, a confession. Tunnustus. If you Se fail on in the tärkeä. former, you can always use a modicum of violence to obtain the latter. How are you feeling, lad? Fine, sir. Very good. The evidence is overwhelming. May the cat eat him and the cat be eaten by the devil.
Bring me a confession, young Phelps. Yritän This is your parhaani. chance. Don't fail me. Okei, nyt tää on mun mahdollisuuteni. Nyt tiukkana. Has my lawyer arrived yet? I want to see my lawyer. A lawyer can't help you, Mr. Kalu. Ei sun Shot a man lakimiehestä dead tähän in mitään cold pysty blood. tehdä. You're going to have to pay for that. Argument with Gage. You followed Everett Gage and the girl back to the shoe store. You put 5 rounds in Gage's back. Gage was a bastard. Whatever he got what was coming. But it had nothing to do with me. Ja toi on ihan täyttä paskan jauhantaa, koska me saatiin silminnäkijältä todistus jopa siitä, että sä oot ollut paikalla siellä. Joten mä väitän, että tää on valetta. You shot Gage, and we know why. We can put you at the scene. You can't prove anything. Kyllä, muuten voin. Sut on meidän nähty siellä paikalla. Meillä on mikä se oli? Clovis Gayetan todistus siitä. We know all about the argument. Miss Galetta made a statement. You're counting on the girl? You think her testimony is going to stand up in court? You're going to the gas chamber, Edgar. That Jew-hating fuck couldn't leave me alone. I had a sale. That girl was ready to buy. Ja senkö takia sä sen ammuit? Nyt meillä on tää mahdollinen uskonnollinen motiivi Let's tässä. change the subject. You fasting for Yom Kippur, Mr. Kalu? Yeah, let's change the subject, you going motherfucker. How about baseball? You're not denying you're a Jew, Mr. Kalu. This is America. It's not Germany. It's not a crime. Some people don't like Jews, Mr. Kalu. Yeah, and I guess you're one of them. Gage hated Jews, didn't he, Mr. Kalu? I don't know what you're talking about. Näin voi olla, mutta meillä ei ole tarkistetaan täältä vielä varmuuden vuoksi. Meillä ei taida olla mitään todistetta ei välilyönnistä pystytään tutkiskelemaan tätä vielä, tuijottelee. Meillä ei taida olla, tää on ainoa mahdollinen, mutta mä väitän, että tää nyt ei ole, kun tää ei ole mitään oikeita todisteita. Tää on vaan tämmönen mahdollinen motiivi. Joten mä väitän, että mä heitän epäilyn tähän näin. Että meillä ei ole todisteita sitä vastaan, mutta joo, meillä on epäily. Left-wing leaning parasite. You expect me to sit here and listen to your drivel? You call me that? You sit there and you call me those names, you goddamn goy butt snatcher? You and that stuck Gage! Why did you do it, Mr. Kalu? Gage. He's in the Chamber of Commerce. He's in with all those momsers. He blocked every proposal I ever put forward. Kike this and kike that. He's been trying to ruin my business for years. Yes. Edgar Kalu. I'm charging you with the first-degree murder of Everett Gage. I respect your beliefs and your right to hold them. I hope for your sake the jury can commute to murder in the second degree. May God have mercy on you, sir. Yes, me saatiin tää hoidettua kerralla. Jäit kiinni. Masterfully done, Officer Phelps. It is just Officer Phelps. Kyllä se on vielä pelkkä konstaapeli. Then let me have a word with the Chief of Police, young Phelps. The department needs heroes. A shining, honest face the public can admire. I applaud a man with your talent for unwavering justice. Yes. Back to your duties for now, boyo. But here's a piece of advice. Get yourself two suits, get them pressed. Me tarvitaan 2 pukua ja silitettynä. Me tarvitaan niitä. Kyllä. Meillä on aika varma ylennys taskussa nytten siis. Loistokasta. Tää meni ihan erittäin hyvin. Tämä keissi. Tai patrooli. Mikä patrol? Valmis. Prepare for reassignment. Yes. Kyllä. Saatiin tää ihan täysin läpi. Tämä alkuosio. Nytten meillä on The Driver's Seat, mikä on meidän seuraava keissimme. Joo. Siinä Phelps on hankkinut hienon puvun itselleen ja komian hatunkin kaupan päälle. Joo. Here's your new desk, kid. Yes. You're on traffic. Nyt meillä on oma toimistopöytäkin. Yes.
What's his problem? Okei, me ollaan That's big. traffic. Me ollaan liikennepoliiseja. So this is what all the fuss is about. Onks tää nyt Why ylennys couldn't they sitten build a vai ei? freeway that goes past my place? They haven't even approved the money yet, kid. The bond issue won't be till December. It'll be years before any of this will happen. Here's your new partner, Stefan Burkowski. I've heard all about you, Stefan Phelps. Burkowski. You go easy on me and let me earn the odd citation, and maybe we'll get along fine. I'm here to No, learn, detective. Oh, he's an intense one, isn't he, Mel? Who's intense? The newly minted detective here, Cole Phelps. Hi, Phelps. Huh? I'll be keeping an eye on you. I could spend a little time basking in reflected glory. Make a change from busting hookers and dope fiends. Aha. Who was that, Commander? Roy Earl, chief detective and advice. They all dress like movie stars? Well, Roy is a movie star. And the whole of the seedy side of L.A. is his audience. What is Joo, that supposed to mean? Stick with me, kid. You'll find it. Se selviää. Sitten myöhemmin. And now No. some housekeeping. Warm Central Division welcome for Detective Cole Phelps. Yeah. Some of you guys may know Phelps. He's the cop who broke the jewelry store murder. Stand up and take a bow, Phelps. No, jos se... If it's all right with you, That's sir. an order, Phelps. No. Shh, quiet everybody. Phelps is one of only 2 serving LAPD officers who received the Silver Star during the war. Really gave it those lousy Japanese, eh, Phelps? I did my best, Captain. Why you war heroes always so modest? Jonkinasteisia I partnered Phelps with everybody's favorite Pole, Stefan Burkowski. Hope you like work, kid. Bukowski sure as hell doesn't. Well, that's why we have partners, right? Kaikkien lempparipuolalainen. Okay, can it, guys. Stick with Bukowski. He's a good cop. He knows traffic inside and out. I'm gonna start you out with one case. Do okay? I'll give you a couple more. You screw up, you'll be rousting vagrants and running license plates. Now get down to the PE freight depot, 6th and Alameda. A patrolman called in a suspicious vehicle. Signs of foul play. See what you can find out. Homma selvä. Come on, Phelps. Siinä on meidän seuraava hommamme. Mutta anyways, tää nyt on kuitenkin tässä, että me jatketaan tästä ensi kerralla. Mä katkaisen tähän näin. Ja tää on niinkun tästä eteenpäin tää varsinainen peli on alkanut. Joo, mä lopetan ihan just. Nyt tästä tosiaan käytännössä alkaa varsinainen peli. Että toi kaikki mitä aiemmin tossa tapahtuu, niin ne oli tutoriaalia. Että tästä eteenpäin nyt otetaan tosissaan. Mutta mä olin X ja tästä nähdään ensi kerralla sitten taas jatkoa. Se on morjesta, moi!